Niin kun mä yritän pehmentää teitä, iskeä teitä sellaisella vasaralla, että me päästäisiin keskustelemaan. Mä nyt lyhyesti sanon, mitä Paul Cavalli-Jyk ajattelee tästä jatkuvuuden hermeneutiikasta. Millainen Nikaian perintö on? Miten ortodoksinen kirkko tänä päivänä sitä vaalii? Miten se, musta se oli juuri niin, kun muistakaa, että minä tunsin Johannes arkkipiispa Johannes. Hän oli juuri silloin, ja vähän oli toivottamassa sitä hänen juhlakirjansakin. Ja mä juuri tiedän sen, että hän aina sanoi tämän rimsun, jonka sä Andreas meille sanoit, jonka sä voisit meille muistuttaa. Sanotko ne 3 asiaa? Jossa tulee tämä Nikaian varmuus. Pysyvä tehtävä on säilyttää, toteuttaa ja viedä eteenpäin. Säilyttää, toteuttaa ja viedä eteenpäin. Sitä alkukirkon uskoa, jonka Jeesus Kristus on apostoleiden antanut ja jonka ekumeniset synodit sitten ovat opillisesti määritelleet. Tämä oli mulle kyllä hirveän tuttu lause, just sieltäkin tullut. Konstantinopolin toinen ekumeninen kirkkokokous, siis 81, merkitsi käännekohtaa Nikean uskon pohjalliseen asemaan johtaneessa kehityksessä, toteaa Paul Cavalli-Jyk artikkelissa, joka on ilmestynyt siis kokoomateoksessa The Cambridge Companion to the Council of Nicaea 3 vuotta sitten, siis vuonna 2021. Ja hänen artikkelinsa otsikko on The Legacy of the Council of Nicaea in the Orthodox Tradition. Ja tämän artikkelin alaotsikko on seuraava. The Principle of Unchangeability and the Hermeneutic of Continuity. Siis muuttumattomuuden prinsiippi ja jatkuvuuden hermeneutikka. Nyt mä yritän mennä vähän nopeasti, koska mä nyt yritän pysyä aineella. Siis Konstantinopolin kirkolliskokouksen jälkeen kokoutuneissa 400-luvun 2 tärkeimmässä ekumenisessa konsilissa, Efeson ja Kalkedon, ei tarvinnut enää Cavalli-Jykin mukaan keskustella Nikean uskon puhtaudesta, vaan ennemminkin siitä, miten yhteistä uskoa uusien haasteiden edessä tulkitaan. Ja tulkintatiedehän on hermeneia, eli de-interpretatio. Ja tiedätte, että Aristoteleen perihermeneias käännettiin siis latinaksi. Boetius käänsi sen 400-luvun lopulla ja kirjoitti otsikoksi de-interpretatio. Mutta miten jatkuvuuden hermeneuttista periaatetta on tulkittava itsessään? Jos Aleksandrian patriarkka Kyrilloksen ja Konstantinopolin patriarkka Nestoriuksen välinen kirjeenvaihto vuodelta 430 osoittaa, että molemmat vetosivat Nikaiaan ja Nikaian uskoon, kun he perustelivat omia kristologisia positioitaan. Miten jatkuvuuden periaatetta ortodoksisessa teologiassa tulkitaan, jos Nikean symbolin pohjalta voidaan päätyä 2 erilaiseen loppupäätelmään? Seuraavassa lyhyt katsaus siihen, miten Cavalli-Jyk vastaa tähän kysymykseen. Efesoksen konsiilin 7. kaano tiivistää saavutetun yhteisymmärryksen näin. Suorastaan. Pyhä synodi päätti, että on lainvastaista kenenkään esittää tai kirjoittaa tai laatia erillistä ja kilpailevaa uskontunnustusta sille uskolle, jonka Nikeaan pyhän hengen kutsumat pyhän isät vahvistivat. Sitaatti. Kirkolliskokouksen jälkeen joukko itäisen kristikunnan piispoja, Antiokian piispan Johanneksen ja Baroean piispan Akakiuksen
johdolla vaativat Kyrillosta pitämään Nikean uskon riittävyyden periaatteesta kiinni ja luopumaan Nestoriuksen opetuksen vastaisista lausumistaan. Siis Antiokian piispan johdolla kymmeniä itäisen kirkon piispoja sanoi, että jos me kerran ollaan Nikaiasta samaa mieltä ja me kaikki vedotaan siihen, niin älä turhaa nyt polemise, kun Nestorius kun Nikaian kannalla. Kun hänkin vetoaa Nikaiaan. Tähän Kyrillos vastasi tavalla, joka ei ole kauhean vakuuttava, joka just kuvaa tämän periaatteen omanlaisuutta. Hän nimittäin totesi, ettei ollut esittänyt mitään uutta uskoa, vaan oli vain ollut pakotettu korjaamaan kristologista näkemystä, joka hänen arvionsa mukaan turmeli Nikaian perinnön. No, nyt huomaatteko, että mä nyt vaan pyydän teitä huomaamaan, kuuntelemaan sen, että me ollaan nyt siinä Nikaian sen hermeneutisen jatkuvuuden periaatteen ytimessä. Itäisen piispojen tavoin Kyrillos oli sitä mieltä, että Nikean usko on muuttumaton. Mutta itäisistä piispoista, eli antiokialaisista poiketen, Kyrillos ei voinut hyväksyä Nikean tunnustuksen riittävyyden periaatteetta, koska syntynyt uusi tilanne ja sen luomat haasteet edellyttävät, että Nikean uskoa täytyy puolustaa sen virhetulkinnoilta. Tämä ei ole meidän ongelma, tämä on piistojen ongelma. Siis Gavrilyk on teologi ja se vaan niin kuin tuo meidät siihen, minkä piispojen pitää nyt päättää. Siis se vaan osoittaa sen, miten jatkuvuuden hermeneutiikan periaate on ongelmallinen sen takia, että jos syntyy ristiriita, niin kuka ratkaisee sen ristiriitan? Jos kaksi osapuolta perustelee samalla paperilla erilaisia näkemyksiä. No joo, mä menen nyt eteenpäin. Vuoden 433 niin kutsuttu unioniformula, jonka sekä Kyrillos että myös Antiokian piispa ja hänen taakseen ryhmittynyt joukko allekirjoittivat, edellytti sekä kristologisen uskonartiklan selkiyttämistä että seuraavia Nikean uskon vahvistavia tarkennuksia. Sekä selkiyttämistä ja ne tarkennukset kuuluu nyt tässä unioniformulassa näin. Emme tule sallimaan sitä, että sitä uskoa tai sitä uskon symbolia, jonka Nikean kokoontuneet pyhät isät aikoinaan määrittelevät, että sitä horjutettaisiin. Me emme suvaitse, emmekä voi kenenkään muunkaan suvaita, muuttaa ainuttakaan siihen kirjoitettua sanaa tai tapoa. Unioniformulan lausuma on linjassa Efeson konsiliin 7. kaanonin kanssa ja se tuntuu poikkeavan Konstantinopolin ensimmäisestä kaanonista, joka sanoo, että Nikean uskosta täytyy pitää horjumatta kiinni. Konstantinopolin kirkolliskokous edusti kyllä jatkuvuuden hermeneutiikkaa. Mainitut 400-luvun lausumat korostivat muuttumattomuuden periaatetta ja jopa Nikean tunnustuksen riittävyyden periaatetta, joka nykyään liitetään ja toisinaan samaistetaan Nikean tunnustukseen sellaisena, kuin se on alun perin puhtaassa muodossa esitetty. Tämä on nyt mun mielestä kyllä, tämä on hieman kyllä epäselvää nyt, mitä Gavrilyk kirjoittaa, mutta mä luen vielä lopuksi Mark Smith esittää tähän Gavrilykille pienen niin kuin opastuksen, että miten tätä sekavaa tilannetta täytyisi tulkita. Ja nyt luen vielä tämä. Nikeaa koskevan kiistan ytimessä on kysymys siitä, miten Nikeassa pidetyn konsiilin päätöksistä voidaan vakuuttavasti pitää jatkossa kiinni, samalla kun pyritään aidosti vastaamaan uusien opillisten kontekstien synnyttämiin haasteisiin. Toisin sanoen,
Miten kyettiin yhtäältä vaalimaan käsitystä, jonka mukaan Nikean usko on riittävä, mutta toisaalta myöntämään, ettei se niin riitäkään vastaamaan haasteisiin, joihin kirkollinen päätöksenteko joutuu uusissa konteksteissa ottamaan kantaa. Miten Nikean usko voi sekä pysyä koskemattomana että sallia sen, että siihen tehdään uusien kontekstien vaatimia lisäyksiä? Kuinka Nikean suuren synodin usko säilyy muuttumattomana, mutta tarjoaa kuitenkin, ja nyt on tärkeää, sen perintöä vaaliville kirkon virallisille edustajille valtuudet vastata tulevaisuuden tuomiin haasteisiin. Ja tämä on minusta niin kuin kuitenkin ihan tarpeeksi selvää. Teologian tehtävänä on keittää sokkaa ja yrittää tulkita vaikeita asioita, mutta kuka kantaa traditiota? Teologit ei tee sitä, vaan Smith, herra Smith, mä en muista mistä yliopistossa se on, katolinen tutkija, niin sanoi, että mutta tarjoaa kuitenkin sen perintöä vaaliville kirkon virallisille edustajille, eli piispoille, valtuudet vastata tulevaisuuden haasteisiin. Eli minusta tämä on ihan riittävä selitys. Nyt mä menen mun esitelmän viimeiseen vaiheeseen, joka on tietysti mun esitelmän sydän.